Täällä sitä odotellaan kesän ruuhkaa Lepään savipajalla täällä viinitilan pihassa. Koko talvi on pulehdeltu kaiken näköistä härpäkettä, joko tarpeeseen tai lahjaksi saunaan tai puutarhaan. Nämä kun on kaikki sään kestäviä. Tavaraa on niin kuin näette, kun Turengin huutokaupassa, tosin näitä ei myydä huutokaupalla, vaan ihan pienellä rahallahan näitä saa omaksi. Ja nämä kun on sitten niin sanotusti ikkuisia, jos ei vasaralla päälle lyö, niin tämä on sellainen kestävä hankinta ja maapallo pelastuu tässäkin tapauksessa. Eli tämmöistä kaiken näköistä täältä roikkuvaa löytyy, saunaa löytyy. Ja uutuutena meillä rupeaa olemaan täällä nyt tämmöisiä kuin valaisimia, vähän erilaisia eläimien keraa. Että tämmöistä täällä meillä kuuluu. Odotellaan kesää ja runsaasti taas asiakkaita. Tervetuloa tutustumaan. Olemmehan me auki ensi kuun alusta joka päivä. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Kiitos, hei!